Hiltoimmeiset. Joo, tässä pientä ilmoitusluontoista asioita, eli nyt kun sitä on niin kauan ratkotettu, niin minä teen sen. Pottukoira kalastaa kanava. Eli minä nyt tien kalastukselle niin oman kanava. Ja hetkessähän se nyt ei se siirtyminen tapahdu sen, että minä vähän aikaa nyt oota, että työ sieltä pikkuhiljaa nyt kalastuksen ystävät, niin siirryttä sinne pottukoira kalastaa kanavalle pikkuhiljaa. Ja yksi suurin syy, minkä takia minä nyt tien sen, on se, että minä saan siellä sitten pitää omat live-lähetykset siihen kalastukseen liittyen. Minähän testis tuossa tein. On sitä nyt aikaa, niin musta kalastusaiheesta liveä tein tuossa tuolle piakanavalle, niin eihän sinne, kun sinne tullaan sitten pärisemään ihan muita juttuja, niin siksi on hyvä saada erikseen, niin minä saan sitten ehkä se live-homma, niin saa sitten ne omat liveet tehdä sinne kalastuskanavalle ja sun muuta, niin ne ei sekoitu sitten tähän tälle kanavalle ja näin poispäin. Mutta minä lähden pikkuhiljaa sitä otetta nyt vähän äkkiä, että sinne sitä porukkata tullut. Ja mutta pottukoirakanavalla sitten pysyy kaikki vanhat kalastusvideot, niitähän minä en lähde nyt siirtämään mihinkään. Ne on siellä. Ja sinne nyt jatkuu sitten uusia. Tänä päivänä minä varmaan jakson tien kalastusjakson, mutta se tullut vielä tänne vanhalle kanavalle. Ja eikä siinä mikkäsi oikeastaan sinällään sitten muutu, että pottukoirakanavalle tullut pottukoiran juttuja ja kalastuskanavalle sitten kalastusjuttuja. Että koetettaisiin onhan nyt ne erilleen, että erilleen siinä mielessä niin en mä sekaisin. Vaikka helpompi olisi yhdelle kanavalle, mutta sitä on nyt toivottu niin paljon, niin tehdään sitten. Ja minä laitan linkin, nyt mitä on kanavan tehnyt, niin linkin siihen kuvaukseen, niin katsotaan, että rupeeko sieltä porukka siirtymään, vaan montako kertaa sitä pitää toilottua sitä, että se on monesti, että se siirtyminen varmaan se hankali, että kaikki ei sitä älyä heti, niin mutta katsellaan. Katsotaan, että miten minä sinne keksin tuoda. Mutta sinne tullut omat jutut sitten, omat live-lähetykset, omat spesiaalit. Tarkemmin tullut ehkä tätä minun työkuvua sitten. Voi tehdä sinne omat maideet sun muut sitten päivistä. Ja mitä se on nyt talavilla, minkälaisia päiviä ja sun muuta. Niin. Eiköhän siitä ihan hyvää kokonaisuus saada. Mutta eihän tässä vielä on pari päivää tuossa hommia. Ja ennen kuin joulut, alkaa joulun jollottamaan sitten. Niin ovella niin vielä kerettä. Mutta tänään luultavasti jaksoa, kunhan tuossa pääsee editoimaan, niin jaksoa, että mitä siellä tapahtui taas jäällä kerran. Mutta ei tässä tämän kummoisempaa, tämmönen ilmoitus ja ei kun kalastuksen ystävät ne ruvetkee siirtymään sinne ja näin poispäin. Ei siinä, ei mitään muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneihin.